Ja täällä on Veeti, me ollaan kaverilla, me tehdään tällaista Geometry Dancen videota, kaveri pelaa, mä kuvaan ja Deadlock, mikä se? Deadlocker. Joo, okei, mappia. No niin, sitten alkaa Deadlocker. No niin, sitten pitäisi vain tuosta nuon, tuosta nuon ja nuon. Jes. Vittu parat pelaa. Ja nuovi joko vetätte läpi. Voi ei. No nyt sitten Turf Earthin 2. Ja tästä mä oon aika huono. No ei kyllä siltä näytä, että huono olisit. No mä aika. No en nyt ihan, tää on vähän vaikea. No. Voi Matti. On niin hyvä. Noniin. Nyt rupes vähän peli. Tolleen. Ui, kun olisin päässyt tuohon. Voi. Uusi yritys. Oh. Mikä on enkka? Enkka on 43. Okei. Vittu. No koitetaan sitten clubsteppia. Clubstep. Missä tässä on clubstep? Oho, aika pitkälle päässyt. Eli tänään on tehty noin 2 video tänä päivänä. Että. Joo. Ja 3. kenttä tänä päivänä. Joku on sanonut mulle, että kun kuvaa kännykällä, niin voi tulla paljon että voi haukkua paljon, mutta toivottavasti ei mulle niin, että mua haukutaan. No en mäkään tykkää siitä, jos mua haukutaan. Niin, ja eihän se nyt haittaa vaikka kännykällä kuvaa. Pääosin, että on joku hyvä video. Tää on aika vaikea kohta. Voi vitsi. Mitä mä meinasin sanoa? Varmaan loputut. They are everything. Toivottavasti tulee paljon tilaajia. Niin. Tirin. Kato nyt. Tää on vaan tällainen huono kenttä. Katsotaan uudestaan. Noniin. Nyt. Tirin. Häh. Jumala. Tämä vedän läpi. Hyvä. Tämä niin läpi vedä. Ui. Tänä päivänä tulee varmaan 3. video. Uskoisin. Niin. Ehkä Geometry Dancesta. Eikö se ookin vähän paska tässä kentässä? No et oo. Ehkä Geometry Dancesta tulee vielä tänään video. Danssi. Geometry Dance. Rasmus sanoo kilometridässä. Joo, mä aika hyvä. Mä oon harjoitellut monta vuotta tätä. Mä menisin tehdä tänään 3. video, mutta ei kerennyt. 7-1. Tai niinku kerkesin. Nyt. Blast Process. Ei. Kun Hexanko Force. Voi. Vedätkö tän läpi nyt? No en varma. Vedän vielä kerran. 1 kuolema, niin sitten mä lopetan. Tai vielä toinen. Vaihtuu vielä yksi. Tämä Tää on viimeinen kenttä. Tää Electrodynamics. 2 kuolemaa, please. Okei. Tuntuu luissa. Häh? Tuntuu luissa, kun mä vedän tätä. Niin. On vaikea poka. No ei varmaan mulla. No tämä kohta on vähän vaikea. Kyllä sä oot poka hyvää. Siis sä ajattelin, sä oot vasta 1.
Siis tämä jatkan ykkösellä, se osaa näin hyvin, ajatelkaa. Kakkosella se on varmaan vetänyt X-tiipinkin läpi. Sitten nelosella, mä oon nelosluokkalainen näin, niin nelosella tää mun kaverin, tää joka pelaa nyt tätä, se on ykkösellä nyt, niin nelosella varmaan se on vetänyt. Saanko mä vetää vielä jotain? Joo, vedä vaan. Onko se vetänyt X-tiipin läpi? Joo. Oppas. Joo. Mitä ihmettä? Katsotaas, mikäs kenttä nyt voisi olla. Mä sanoisin, että... Se on mun isoveli parempi. No vaikka tämä. Joo, verrankas. Geometrical Dominator. 19 kenttä. Vielä 2 kertaa tätä kenttää, niin sitten. Mä pääsin tän läpi. 19 kenttä. Geometrical Dominator. No niin, sitten koulussa. Montakohan tykkäystä tuloa? Voi tulla aika paljonkin. Joo. Sen takia. Mä pelaan vähän hyvin. Toivottavasti tulee peukkuja ylös paljon. Niin. Joku varmaan laittaa, että peukkua on. No en mä usko. Sain toisenkin koissa. Viimeinen koissi, sitä mä en ota, koska mä kuolen. Ei, en häviä. Ei! Vielä joku kenttä. Mä oon päässyt tän läpi joku. No mutta eikö se oo tässä näin, katsokku? Olisiko Blast Process? No vedä. Ei. Glutterfunk. Tai, no joo. No niin, hyvä. Mä vedän glutterfunkia niin paljon. T3, 4, 5. Peeteri varmaan 100 video. Ei oo. Jonkun verran, mulla varmaan yli 10 varmaan videota. Mutta nyt mä kuolen. En kuole. Poika vetää. Mä oon aika pitkällä tässä glutterfunkissa. Aika hyvin on vetänyt. Toivottavasti tää menee läpi. No joo, okei, mutta se oli siinä. Joo.